Päivää teille kaikille ja tervetuloa tänne Sibelius Akatemiaan käymään keskustelua aiheesta avoimuus taidealojen tutkimuksessa. Ja mä laitan tähän ihan alkuun näytille tämmöisen tiekartta-tekstin, opetus- ja kulttuuriministeriöprojekti, joka on päättymässä vuonna 2017, eli siis menossa, jossa puhutaan avoimen tieteen ja tutkimuksen asioista. Tuossa on määritelty sellaisia tärkeitä juttuja, mihin tämä viisas avoimuus voisi vaikuttaa tutkimuksessa. Ja mehän ollaan tänään keskustelemassa siitä, miten tämä asia liittyisi taiteen tutkimukseen, jossa aineistot on aika erilaisia usein kuin tieteessä. Ja meillä on tänään tarkoitus nimenomaan puhua aineistosta ja erityisesti tutkimusaineistoista, aineiston keräämisestä, aineiston hallinnasta ja aineistohallinnan suunnittelusta. Ja mä nyt jätän tuon tuohon vähäksi aikaa, jos haluatte lukea. Sehän on, voisi sanoa, että sehän on tietenkin kaikille tuttu, ja te olette lukeneet nuo kysymykset ja ajatukset moneen kertaan. Siltä varalta, että jos joku muukaan ei ole kuin vain minä, niin olkoon tuossa vähän aikaa. Silloin kun tutkitaan taidetta, sitä tutkitaan hyvin monenlaisin keinoin, ja ne aineistot on omanlaisiansa. Tietenkin ne voi olla ihan sitä samaa, mitä tutkitaan perinteisen tieteellisen tutkimuksen keinoin. Siellä voi olla kirjallisia lähteitä, siellä voi olla haastatteluja, kyselyitä ja sen sellaista. Mutta usein silloin, kun puhutaan varsinkin musiikin tutkimuksesta, niin siellä voi olla tallenteita, siellä voi olla tallenteita harjoituksista tai esityksistä. Ja silloin siellä voi olla ääntä ja siellä voi olla kuvaa, ja silloin kun siellä on ääntä tai kuvaa, niin siellä on aina se joku, joka sitä soittaa, tekee, laulaa. Yksi hyvin keskeinen aineisto on myöskin musiikki tallennettuna, esimerkiksi partituuriksi, lead sheetiksi tai joksikuksi muuksi kirjalliseksi representaatioksi niistä teoksista, joita voidaan tutkia. Ja täytyy muistaa, että aina se kirjoitettu muoto on vain yksi representaatio teoksesta, sehän ei ole se teos itsessään. Ja sitten on olemassa sellaisia sävellyksiä, jotka ei ole olemassa ollenkaan kirjallisessa muodossa. Ne ovat ainoastaan soivassa muodossa, ja silloin taas kerran, jos siitä tehdään tallenne, niin sitten sen joku siihen tallenteelle esittää. Eli tämän päivän aihe onkin erityisesti taiteen tutkimukseen liittyvät aineistot ja vielä erityisesti musiikin alan aineistot. No, taiteen avoimuus ei ehkä ole kauhean vakiintunut asia, mistä paljon puhuttaisiin. Eivätkä nämä avoimen tieteen toimintamallit ole osa sitä kaikkein keskeisintä keskustelua, mitä käydään tohtorikoulutuksessa ja tutkimuksessa. Toisaalta sitten puhutaan tieteellisen aineiston luottamuksellisesta käsittelystä, tieteen etiikasta. Ja sitä keskustelua on käyty hyvin paljon, koska meillä on paljon sellaisia aineistoja, jossa vastaajien anonymiteetista huolehtiminen on hyvin keskeinen osa sen aineiston käsittelyä. Ja täytyy muistaa, että tutkimuseettisten ohjeiden noudattaminen kaikessa tutkimuksessa on tärkeää, eikä se ole mitenkään ristiriidassa näiden avoimen tieteen ohjeiden kanssa. Mä toivon, että tämä päivä antaa teille kaikille ajattelemisen aihetta ja että jokainen saa tästä päivästä vietyä jotakin evästä sinne, kun menee kotiin ja tekee omaa tutkimustaan. Ja siellä avoimen tieteen ja tutkimuksen sivustolla on runsaasti aineistoa ja tietoa ja materiaalia kenelle tahansa asiasta kiinnostuneille. Ja meillä on tässä tämä päivän ohjelma. Siellä on aluksi kaksi aineistonhallintaan liittyvää puheenvuoroa, ja niistä on tarkoitus keskustella sitten molemmista niiden puheenvuorojen jälkeen. Siellä on varattu aikaa keskustelulla. Ja jokainen puhuja saa sitten itse sanoa, että onko mahdollista kesken esityksen käydä esittää kysymyksiä. Tähän mä en nyt anna lupaa, mutta en myöskään kiellä. Ja sitten muistakaa, kun haluatte puheenvuoroja, niin pyytäkää niitä ja pyytäkää, odottakaa, että mikrofoni tuodaan, koska tämä tallennetaan, niin se puhe sieltä ei kuulu, tallennu mihinkään, jos siinä ei käytetä mikrofonia. Se on vähän hidastaa keskustelua, mutta se on tärkeää ottaa huomioon.
Ja sitten me voidaan semmoisena nyrkkisääntönä pitää, että noiden puolen tunnin esityksien jälkeen ehditään käydä vähän keskustelua ja lyhyissä sitten puhuja miettii, että pystyykö 15 minuuttia tekee niin, että puhuisi 12 ja 3 minuuttia jäisi pienelle yhdelle kysymykselle. Olisi hyvä, että ehdittäisiin vähän keskustella ennen lounaalle lähtöä. Kaikki ei pysty jäämään tuonne loppukeskusteluun. Sitten meillä on tietysti työpajat, jossa voidaan keskustella lisää semmoisia erityisen, tai puhua niistä kiinnostavista kysymyksistä lisää. Sitten pari ihan käytännön asiaa. Siihen on merkitty lounas. Ja meillä voi olla tuolla alakerran ruokalassa vähän täyttä ja ruuhkaa, varsinkin kun tämmöinen iso porukka tulee yhdellä kertaa. Ja sen takia sinne on laitettu myös muita vaihtoehtoja, että osa voisi miettiä, lähtisikö niin sanotusti ulos syömään. Ja sitten toivotaan, että ruokailun jälkeen tultaisiin tänne takaisin ensin kaikki ja mennään sitten täältä työpajoihin niin, että SIBAn hyvin tuntevat ja avaimet omistavat ihmiset voisivat johdattaa sitä joukkoa niihin paikkoihin, mihin on tarkoitus mennä. Eli myös sibalaiset, tulkaa tämän kautta ja mennään sitten täältä yhdessä. Eli tervetuloa teille kaikille ja antoisaa päivää. Ja meillä ensimmäinen alustus on aiheesta, mitä aineisto on, ja sen pitää Mikko Ojanen Helsingin yliopiston kirjastosta. Tervetuloa.